tässä huollon vähän luistimia. Ruo ei tule. Pitää vähän muuttaa näitä renkkaiden järjestystä. Sitten hyvin kun tätä kiristä, niin sieltä mä vähän tätä rullasta. Nyt se rulloo nui. Tuosta kun kiristetään nyt pikkusen, niin nyt se heikki noin paljon tuo rulloa. Kiristetään vähän vielä. Nytpä ei kuule paljon rullaa. Niin vähän vain tuo rullominen kuin mahdollista. Siinä nyt jotta tullaan vastusta. Tietenkin onhan niitäkin, jotka niin sanotusti naatiskelivat tänne 90 mm renkalla luistellaan ja 90 mm renkalla luistellaan, mutta kun siinä ei juuri sitä nyt ei juuri minusta hyötyä ole, että hirveästi minusta hyötyä 90 mm renkalla luistella. Tietenkin jos haluaa naatiskella, mutta mulle tämä on puhasta kuntoilua, että mitä enemmän vastustavua, niin sitä paremmin. Kylläpä niillä passoa lähtee liikenteessä. Tuli muuten mieleen tuosta niin semmoinen pahin skenaario, mikä pystyisi olemaan kuin naipi, niin pahin peleikä on ollut. Onne se ei ole tapahtunut vielä, että naista akko ja sitten se pierasi ja se näkyy se oikein, kun se kahtos alaspäin, niin kun se persereikä oikein rupla heilus. Se persereikä niin kuin heilus ja tavallaan niin kuin huulet puhuu siellä ja sieltä tirisisi vielä paska välistä. se olisi se pahi. Helvetti. Sitten kuvittelen mä vielä sen iänen, kun se olisi semmoinen oikein märkä pieru. Josta tirisis paska. Ei vittu. Onneksi sitä ei ole tapahtunut. Siitä tullut tarina nurkka nimittäin vittu saman tien. Se on varma. Siinäpä on nyt uutta paettoa. Semmoista mallia ja siinä on sitten toinen malli. Hey girl, wanna ride? Hey girl, wanna have sex? Joo, minä olen 3 tuntia tässä tänään tapellut tämän GoPron kanssa. Semmonen juttu tuli, että kuva hävisi yhtä äkkiä. Iän kuuluu vaan, mutta kuva ei näkynyt. Ja minä luulin, että se firmware tai joku päivitys on meni sekaisin ja remppäsi. Ja sitten minä saan lopulta sen päivitettyä ja ei mitään ja sama homma ja vittu. Alkoi nyt hermo palaamaan ja niin semmonen juttu oli sitten, niin minä otin tuon GoPron kätte ja puristin näistä, niin sitten tuli kuvaa. Näistä mitään vittua. Kuvaa tuli niin takaa kannesta niinku akkua kun paino, niin silloin tuli kuvaa takaisin. Ja minä laitan vain tuonne takakannen ja akun välille niin paperia. Paperipala, että se painaa kunnolla. En minä tiedä, miten se siitä voi johtua, että se akku, eikö se saanut kunnolla kosketusta, mutta en minä tiedä nyt, että miten se siihen kuvaan vaikuttaa. Mutta joku semmoinen siinä on, nythän tuo toimii. Tosiaan niin sattumalta se tuon painamaan vaan näin, niin kuvaa tuli saatana. Ei vittu. Tuossa rytäkässä, kun minä tuossa taistelin tuon GoPron kanssa, niin siinä puhelin otti vähän otti puhelin tuossa, niin to hyvää soitella. Haloo, Pottu täällä, kuuluuko? Kaahtokkee nyt vittu. Tosiaan sitten niin ensi viikon perjantaina, onko se nyt, oliko se 27.6, niin sitten tulen Kiuruveen torilla käymään ja siellä on tarroja jaossa ja munaa ja kato tätä paljonko sinne tuppu kyllä, niin suahan porukkata torille, niin
pienen kiurueen pitäjään. Kaikille naisille terveiset, niin vittu pestä se persereikä sillä saippualla, ettei siltä tirise paska naiessa. Ciao!